Ja pidetään pieni alkulämpö tähän väliin. Lappujengi antaa mennä. Lappujengi. Seuratkaa sitä lappua silloin, kun se näyttää, niin taputetaan sitten, kun se laskee, niin sitten. Mahtavaa. No niin, kaikilla on selvää tämä. Wow. 30 vuotta. Missä se mikki on? Ihan mahtavaa. Aika monta vuotta sanoisin. Mua ainakin yllättää, että 30 vuotta sitten jo alkanut nämä hommat. Sano tähän jotain, Susanna. Hei, tervetuloa kaikki. Kuuluu. Komets 30 vuotta! Yeah! Miten tää kaikki aloittaa? Alkuun oli vain rock and roll. Lari. Mulla on opetusta tällä hetkellä Kometsilla vain junnuille. Kysytäänpä Kometsin perustajien jäseneltä Timo Arstilalta. Mikä on tää mystinen rock'n'roll? No, meidän rockareiden mielestä se on näistä Kometsilajista aina, joka on oikeita urheilua. Se on tosiaan eurooppalainen kilpailuurheilulaji. Tanssitaan nopeeseen musiikkiin ja siinä on tämmöinen potkuaskel. Ja siinä on oma musiikki, johon on tehty sitä omaa koreografia yleensä. Nimi on tietysti 50-luvulta, mutta niin tämä potkuaskel, jota tässä jonkun verran nähtiin äsken, niin se sitten muodostui sitten tästä 50-luvun rock'n'rollista niin tuossa 70-luvun tietämillä ja kansainvälinen liitto silloin perustettiin ja siitä lähtien sitten kisat lähti. Ja 10 vuotta myöhemmin tuli Suomeen ja tänä vuonna sitten menee vähän huonosti, kun Kometsin SM-kisoissa ei ollut yhtään paria osallistumassa koko Suomesta, mutta maailmalla menee ihan hyvin. Näkyy olevan kuukausi sitten MM-kisoissa 99 paria yli 10 maasta. Mutta tämä solo-formaatio on tullut avuksi, että sitä meillä on Suomessa kyllä ryhmiä useita. Kiitos valaisevasta kommentista. Koments perustettiin tosiaan vuonna 1992. Mikä sysäsi sen alkuun? Riita.
Silloin tosin oli, niin kuin Karita sanoi, oli vaan näistä lajeista vaan rockia ja me rockarit oltiin kilpatanssiseura tanssiklubi Starissa ja tietysti vähemmistönä siellä kilpatanssi oli silloin isompi laji, nyt on päinvastoin kuin nyt. Ja siellä tuli sitten riitaa, meidän mielestä meitä ei kohdettu tasapuolisesti, eli meille niin kuin, ymmärtääkseni salivuoroista, Juhanin kanssa tosi yllätti, että salivuorosta se oli vissiin, eikä niinkään rahasta. Ja sitten meillä tuli idea, että lähdetään ovet paukkuun ja perustetaan oman seuran, jos ei kerran kelpaa. Ja sitten palaverittiin siellä useita palavereja ja saatiin sitten vihdoin säännöt kasaan ja vapaaehtoiset hallintoportaaseen. Ja siitä sitten seura käyntiin. Tuolla tuon perustamisasiakirja, niin siinä on vaan toinen niistä, että seuraa perustettiin 2, eli sen takia meidän hämmästeli, että miksi siellä on noin vähän nimiä tuolla seinällä. Mutta niitä perustettiin 2 seuraa, Espooseen toinen, koska RDC komensi, koska piti saada kaupungilta saleja, niin tarvittiin niin kuin kyseisestä kaupungista, siis kaupunkiin perustettu Helsinki ja Espoo. Kiitoksia. Vuonna 1993 Kometsista tuli Suomen 8. suurin tanssiseura, kun saavutettiin silloisen puheenjohtajan Juhani Karhun sanoin maagiset 200 jäsentä. Samana vuonna Boogie Woogie tuli rytinällä Kometsille. Let's go! Sun up every day. I grab my bucket and I'm on my way. I go down the road, I run and kick it. I pick up the packs to do some blackberry picking. I fill my bucket right to the top. It makes my lips feel oh, it sounds so sad. Don't get me now, cause I ain't got that blackberry boogie. Blackberry boogie. I brought back a little flip. It's blackberry picking. I went to see my gal, I set my bucket down. She said, I got it. Kysytään vielä edelleen Timolta, eli kuvaisitko meille nyt vähän tätä Boogie Woogia pähkinänkuoressa? Meidän buugereiden mielestä tämä on ainoa oikeata rock'n'rollia. Tämä on siis sitä 50-luvun rock'n'rollia, sitä silloin kutsuttiin useimmalla nimellä, jiviksi, interboogiksi, rock'n'rolliksi, myöskin boogie woogiksi kutsuttiin silloin. Mutta sitten se nuukasti tuossa 60-luvun Beatlesin aikana, mutta Saksassa 80-luvun alussa se herätettiin uudestaan henkiin, mutta rock'n'roll-sana oli silloin jo varattu sille edelliselle tanssille, niin silloin otettiin silloin boogie-woogie-sana käyttöön. Ja siinä tosiaan on niin näiden triple step askelia ja niin näiden ei ole omaa koreografiaa. Kilpailussa nykyään on sitä puolittain koreografisoitu, mutta järjestäjän musiikki kuitenkin. Tänä päivänä jakselee ihan kohtuullisesti näkyy olevan eilisissä World Cup-kilpailuissa 48 osallistujaa paria ympäri Eurooppaa, että kilpailut on jaksaa hyvin. Ehkä jäänyt vähän sosiaalitanssin puolella sitten Linkin Hopin jalkoihin. Kävin kaikki tämän vuoden kansainväliset leirit läpi, eikä löytänyt Boogie Woogin nimeä siellä mainittavan opetettavissa lajeissa kuin muutamassa. Lindia Balboa jalkoihin vähän sosiaalitanssin ehkä jää. Niin näin. No ymmärtääkseni tosiaan Kometsin alkutoivoilla oli vahvasti niin kisapainotteisuutta. Kisakulttuurin lomassa tanssittiin myös huvin vuoksi ja pidettiin, olen kuullut, kuukausittaisia teemabileitä. Ja vaihtumatta porukkaa oli sitten järkkäämässä näitä bileitä. Mukana oli muun muassa meidän Karita Haasavikota, joka on ollut Kometsilla aivan alusta asti ja siinä sivussa valmentajana, akrobatian lajivastaavana, kilpailuvastaavana, tiedotus- ja valmennusvaliokunnassa sekä postittanut Kometsin pyrstötähtöiset lehtiä. Kertoisitko näistä bileistä vähän lisää, Karita? Joo, jossain vaiheessa järjestettiin Taivalahden koulun juhlasalissa kuukausittain näitä bileitä ja
eri kurssit vuorotellen järjesti näitä. Ja useimmilla oli joku teema, esimerkiksi syyspileet tai rattapileet, jolla sali koristeltiin sitten aiheen mukaan ja pukeutuminen myös teeman mukaan. Ja itse mä järjestin semmoiset kuin tammikuun talvipileet ja näissä mä vuorasin sen salin valkoisella harsokankaalla ja sitten pukeuduttiin teemaan talviaihe tai vaikka valkoiseen ja sitten mä tein sinne sisääntulo-ovelle sellaisen lumikasan, josta piti niinku lumitunnelia pitkin kontata sisään. Yes. Vuonna 1995 Kometsilla alettiin opettaa lindihoppia. Silläkin on nykyään varsin elinvoimainen bilekulttuuri, kuten tässä mainittiin aikaisemmin. Seuraavaksi nähdään Lindy Hop-koreografia. No niin. Yes. Tässä vaiheessa kysyisin Minna Mattilalta, mitä Lindy Hop on? No, meidän lindihoppareiden mielestä Lindy Hop on kaikkien swing-tanssilajien äiti. Luonnollisesti. Mutta jos lyhyesti pitäisi kuvailla, niin swing-musiikkiin tanssittava rytmikäs ja leikkisä paritanssi. Monipuolinen, eli hitaista tempoista hyvinkin nopeisiin tempoihin. Voi olla tunnelmoivaa, leikkisää, jopa sitten atleettista ja urheilullista. Sisältää akrobatiaa, eli airsteppejä myöskin. Ja ehkä historiasta voisi sanoa sen verran, että juuret on Afrikassa, mutta syntypaikkana voitaisiin pitää New Yorkin Harlemia. Kulta-aika 1920-luvulta 40-luvulle ja nyt eletään taas uutta kulta-aikaa tällä hetkellä. Seuratanssi vahvasti, mutta ihan alkuajoista lähtien mukana on ollut myös javiringit, kilpailut, esiintymiset. Ja todella laaja levinnyt tanssi. Eli itse olen tanssinut ympäri Eurooppaa, olen tanssinut Amerikassa ja Aasiassa. Ja kuulkaas, mä tanssin Helsingissäkin siis kerran viikossa. Talvisaikaan tyysinätopeissa. Aivan ihanaa. Ja kesällä Oopperan amfilla puistotansseissa. Vielä ihanampaa. Tosiaan Minna on yksi Helsingin elävän ja iloisen lindiskinen kehittäjistä ja ylläpitäjistä. Ja hän on myös Kometsin kunniajäsen. Löytänyt tiensä Kometsille juuri näiden Minnan alkuun saattamien puistotanssien kautta, koska ne ovat hyvin vahvasti siellä esillä olleet myös. Siitä kysyisin, että jos kertoisit vähän, miten tosiaan innostuit järjestämään näitä Lindy in the Park-tapahtumia? No, sehän oli sillä tavalla, että silloin 2005 treenailin vielä ahkerasti. Treenipaikkana usein kisahalli, tosi hikisiä treenejä siellä. Sitten kun lähti treeneistä, käveli Oopperan amfin ohi ja mietti, että oisko vähän ihana tanssia täällä ulkona.
Sitten mä olin kuullut, että San Franciscossa on jo niinku vuosia järjestetty Lindy in the Park-nimistä tapahtumaa. Sitten mä vähän laskin niinku yksi yhteen, että jos niinku haluaisi tanssia, niin miksei voisi tanssia Helsingissäkin näin. Ja sitten mä keräsin kourallisen kavereita, oli boomboxi, vähän noita poltettuja CD-levyjä, missä oli hyvää swing-musiikkia. Ja siitä se starttasi 2005 ja on edelleen elossa ja valtavan paljon suurempi. Ihan mahtavaa. Kiitos Minna. Palataan takaisin kronologiselle aikajanallamme, koska tosiaan nämä puistotanssit oli vähän myöhemmin. Vuoteen 1998. Tuolloin oltiin todellakin ajan hermoilla ja laitettiin pystyyn comets.fi nettisivut. Muuten ne sivut on sitten uusittu tässä tänä vuonna. Tiedon löytäminen olisi vieläkin helpompaa. Käydä katsomassa oikein elegantit kuvat. Sitten 90-luvun puolivälissä boogie haluttiin Suomeen myös kisälajiksi. Kehitettiin jenkkitansseille eli nykyään rock and swing tansseille omat kisat erilleen vakio- ja lattaritanssi-kisoista. Erillisiä taitotasoja ei vielä ollut, vaan kaikki kisas yhdessä, joten lattialla oli aina monta paria kerrallaan. Tanssibileet, leirit, kisamatkat ja vaikutteet ulkomailta ovat olleet olennaisia tanssin ja tanssiskenen kehityksen kannalta. Ilman kulttuurien välistä vaihtoa meillä olisi moniakaan näistä Cometsin lajeista tänä päivänä. Ja tosiaan myös Book on laji, joka rantautui Ruotsista Suomeen, tai ainakin Cometsille vuonna 2001. Ruotsalainen paritanssi ja sitä tanssitaan varsin nopeeseen tahtiin. Tai se voi vaihdella 120–180. Ja mitä vielä? Siinä nyt ei ole mitään vakioituja kuvioita, että ihan vapaaseen vientiin ja niin, tai oikeastaan se on 2 kuviota, oikea käännös ja vasenkäännös. Ja sitten on joitakin variaatioita näihin. No niin, siitä minkä illan kisaan sitten. Joo, toki voi tanssia vaikka B-otteella tai C-otteella tai D-otteella tai E-otteella tai F-otteella tai R-otteella tai X-otteella tai jatkanko? We got the idea. Luulisin. Mahtavaa. Ymmärtääkseni Bookin tyyli on jonkin verran muuttunut tässä viimeisten 20 vuoden aikana. Osaatko kertoa jotain siitä? No, jos mä nyt tällä lailla lyhyesti, että 99 rupesin katselemaan, että missä olisi niin fuskun opetusta pääkaupunkiseudulla ja sitä ei mun oikein ollut ja sitten mä erehdyin tonne Joensuun yhdelle tanssileirille ja löysin itseni ohjaaja koulutuskurssilta ja sitten meni 2000 ja 2001 mä aloin olla jo vähän niin kuin, että eikö tässä nyt niin mitään tapahdu missään. Sitten mä sovin Cometsin kanssa, että mä tulen laittaa fuskua ja se oli toukokuussa 2001. Mutta kesän jälkeen mieli muuttuu, eli sitten ensin opetettiin fuskua ja puoli kautta sitten bookia.
Ja 2002 aloitettiin sitten kumpaakin lajia opettamaan. Aivan, kiinnostavaa. Mutta niistä tyylisuunnista, niin ihan ensimmäisenä, mitä nyt opetettiin silloin, oli sitä 4 liskun lukkia. Pyörimiset myös 4 liskulla. Kädet oli leviät ja kovat. Ja mä uskon, että sitä ei enää kukaan tanssi sitä tyyliä. Ei ainakaan, en ole Suomessa nähnyt. Sitten on sitä ollut sitä hyrrää, että naiset menee tuonne päin ja tuonne päin, vaikka on niin parin kanssa. Ja siitä siirrytään enemmänkin siihen, että tanssitaan parin kanssa, eli enemmänkin vastakkain. Kuulostaa erittäin hyvältä kehityssuunnalta, sanoisin. Kyllä. Tosiaan, kuten sanoit, niin Fuskun opetus alkoi siinä Hukin kanssa samoihin aikoihin. Kerrotko myös Fuskusta nämä olennaiset faktat? Mitä se on? Joo, mä en tiedä, onko minä se henkilö, joka on mä sanon näin päin, että mä oon itse ollut ensimmäisellä Fusku-kurssilla vuonna 1980 tammikuussa. Ja silloin Fuskua tanssittiin ei-bounceilla. Eli tämä single dance dimmi, niin se sana niin kuin tavallaan niin kuin kuvastaa sitten sitä. Ja Fuskuun onneksi niin kuin on tullut sitten bounce. Eli Foxin kanssa tavallaan niin kuin samalla lailla, saman tyylisesti tanssitaan sitten. Mutta eihän Fuskussakaan niin kuin, siinäkin vapaasti tanssitaan ja vapaaseen vientiin. Ja nyt varmaan viimeisinä vuosina tai 10 vuotena vähän tullut sekä Hukissa että muissakin lajeissa, että nainen saa ottaa niitä take over. Niin, että ne naiset ei sitten enää tottelekaan sitä vientiä. Kyllä se suomalainen on. Katos, kun Lindy Hop tuli siellä toista maailmansotaa ennen tai niihin aikoihin Lontooseen, niin sitten ruottalaiset ymmärsivät sen ihan väärin ja siitä tarina mukaan, siis tarina kertoo näin, että siitä tuli Hitlerbukin kautta, siitä tuli se nimi. Ja lontoolaiset ei ymmärtänyt Lindyä ollenkaan, siitä tuli Tsaivi. Ja kun mietit suomalaisia, niin ne käsittää aina kaiken väärin. Siitä tuli Fusku. Mahtavaa. Siinä oli sitten 5 vuotta välissä ja sitten tuli uusi laji taas Kometsille, Balpa. Miten kuvailisit Balpaa, Kari? Balpa on alkanut levitä 100 vuotta sitten 1920-luvulla Etelä-Kaliforniassa. Se on kehittynyt tanssipaikoissa, joissa oli vähän tilaa. Siksi se on tyypillisesti pystysuora ja ryhdikäs suljetun otteen tanssi. Toki avoimia kuvioitakin käytetään. Liikkeen pienuuden vuoksi se sopii hyvin tanssittavaksi nopeaan ja erittäin nopeaan musiikkiin, vaikka sitä tanssitaan kaikkiin nopeuksiin. Kohta näette, miltä se näyttää.
tanssilajia ja ollaan jo yli 500 jäsenessä. Taas lanseerattiin Cometsin ensimmäinen sähköinen jäsenrekisteri, Core. Nimi tuli sanoista Comets-rekisteri. Core kehitti cometsilainen Juri Kärenlampi. Coren tarkoitus oli vähentää paperityötä, helpottaa maksujen seurantaa ja pitää jäsenten yhteistyötä ajan tasalla. No sitten mennään vähän eteenpäin. 2010 saatiin taas uusia tanssilajia kehiin. Cometsille vakiintui Charleston eli soolojats eli Jazz Rules. Rakkaalla lajilla on monta nimeä. Minna, sä oot opettanut myös Jazz Rulesia. Mitä se oikein on? No joo, sitäkin on tullut opetettua. Mitäpä ei, pahoittelut tästä. Joo, elikkä ennen se oli niin kuin osa rintitunteja, edelleenkin on varmasti osa, että lämmittelynä tehtiin usein näitä jatstanssiliikkeitä, varhaisjatsiin kuuluvia. Ja terminä se jazz roots on sellainen sateenvarjo termi, että sen alle mahtuu tosiaan monenlaista, että 20-luvun Charlestonista Black Bottomiin, cakewalkiin, hyvin monipuolinen ja usein swing-musiikkiin tanssittava yksin tai ryhmässä. Ja kuuluu koreografioita kuten Shim Sam ja Big Apple, mutta myös improvisaatio kuuluu. Eli jos käy lindibileissä, niin saattaa nähdä jonkun, joka tanssii siellä soolona yksin, niin se on todennäköisesti jotain tähän jazz rootsiin liittyvää. Tai jos näkee pienen ringin, missä ihmiset tanssii, niin sekin on tätä jazz rootsia todennäköisesti. Ja tää meni sun mielestä kyllä ihan. Kiitokset erinomaisesta demosta, sanoisin. Kannattaa aloittaa nuorena, mutta ei haittaa, vaikka aloittaisi vähän vanhempanakin. Ja tosiaan maailmalla myös kilpaillaan tässä ja tietysti esityksissä usein nähdään jazz roots-liikkeitä. Kiitos jo. Minä olen opettanut lyhytkurssin soolojatsia Cometsilla jo ennen kuin se otettiin pysyvästi sitten mukaan. 2010 tosiaan alkoi kausikurssi, kun Laura Halttunen alkoi opettaa palattamaan Suomeen. Eka kausikurssi oli tosiaan sitä Minnakin mainitsemaa 20-luvun Charlestonia. Myöhemmin tarjontaa sitten laajennettiin ja laji nimettiin uudelleen soolojatsiksi ja sitten tällä hetkellä Jazz Roots on lajin nimi Cometsilla. Suomeen tuli Lauran mukana myös blues. Ei kun blues voi odottaa vielä hetken. Bluesista pidettiin tuolloin siis vain workshop. Ensin vakiintui Jazz Roots. One step up, one step down, rock your knees, then go down, raise your arms, you're gonna make a bunch. That's the dance for a hard hunt. Put your right foot out, then you shout, slide on back, back to back, keep rocking with that. That's the dance for a hard punch. It's a dance, shoot you down. Before you cut out on the floor, believing tree and not Anderson boy, they dance like me, boy oh boy. Take one step up, one step down, turn around and you go down. This is for things to punch. That's the dance of the Harlem Punch. Aikaa alkoi rockabilly. Mun mielikuva rockabillista on huumaavat kellohelmat. Jarmo Soini on ollut rockabillyn lajivastaavana ja opettanut lajia sekä kilpailut siinä. Kertoisitko lajin strategiset mitat, Jarmo? No, rockabilly tunnetaan maailmalla ehkä yleisemmin nimellä rockabilly jive. Ja sitä tanssitaan maailmalla hyvin monella tyylillä ja se on semmoinen
rento, mutta toisaalta semmoinen jämäkkä tanssi, koska sitä tanssitaan myös hyvin nopeeseen musiikkiin. Et siinä on, niin kuin karakterina on semmoinen joka iskulla tapahtuva jousto eli bounce ja sitten taas toisaalta seuraajan tämmöinen vartalon kierto eli twist, eli tämmöinen bounce and twist on siinä karakterina ja sitä on varmaan jostain tuolta Jenkeistä aloitettu silloin, kun siellä bändit alkoivat rockabilly-musiikki soittamaan. Ja varmaan tuommoinen yksi kuuluisimpia bändejä oli Bill Haley and his Comets. Eli en tiedä, onko seura saanut siitä jonkun potkun siitä nimestä, mutta kuitenkin. Ja täällä tosiaan Cometsissa se aloitettiin 2010 ja siitä asti ollaan oltu niin kuin pieni, mutta pippurinen ja ainut oikea rockitanssi. Ja samana vuonna myös tuolla Tanssiurheiluliiton GB-kisoissa ja SM-kisoissa siitä tuli myös sitten kilpailulaji. Kiitoksia. Saataisiin me nähdä vähän? Alright, nyt tulee sitten näyttö. Rockiformaatio tuli Cometsin valikoimaan. Muistan nähneeni Disneyn Herkuleksen Zero to Hero-biisiin luodun rockiformaation koreografia Cometsin Rocky Roads-ryhmän esittämänä. Pirja Vitikka-Kokkonen, sä oot rockiformaation harrastaja, valmentaja, koreografia, tuomari. Mitä rockiformaatio on? No, tanssitaan rockia muodostelmassa ryhmässä ja tässä lajissa on myös kansainvälistä kilpailua. Lajin nimi on Rock and Roll Lady Formation. Myös tytöissä kilpaillaan ja lajissa oleellista on, että on tarkat yhdenaikaiset liikkeet. Eli voitte niitä tarkistella tässä ja sitten koreografia luo kokonaisuuden, jossa huomioidaan musiikki, teema, asut. Ja perusaskel täytyy myös löytyä siitä koreografiasta ja rockin perusaskel on 6 potkun askel, eli tämmönen näytän. Näitä täytyy myös löytyä siitä koreografiasta. Olkaa hyvä. Sorry.
Tämä on Rocky Rose. Tämä oli Rocky Rose. No niin, Rocky-formaation lisäksi vuonna 2011 tapahtui jotain uutta ja mullistavaa. Comet sai vihdoin ekan oman salin Pasilasta. Tähän asti kurssit oltiin pidetty vain muiden nurkissa, kuten koulusaleissa. Kotisali kiinteinen kustannuksineen uhkava mahdollisuus. Paikkalukuisille äänentoistolaitteille ja muille vehkeille joustavasti varattavat vapaa-harjoitteluvuorot, bilepaikka, isompi chanssi törmätä muihin seuran jäseniin ihan sattumalta ja muuta. Aika jees. 2012 loppiaisena pidettiin ensimmäistä kertaa Cometsin sisäiset kisat. By the way, nyt loppiaisena on seuraavat sisäiset kisat, tulkaa sinne myös. Eli heti ensi vuoden alussa. Sisäisissä kisoissa pääsee kokeilemaan kisaamista matalalla kynnyksellä ja jutussa seurassa. Alkuperäisen konseptin luojina olivat Minna Kumpukallio ja Pirkka Koponen, joka on ollut aktiivisesti mukana kisahommissa aina SM-kisojen pääjärjestäjästä tuomarointiin asti. Pirja, oliko kisojen video-alustasti samanlainen kuin mä äsken kuvailin? No kyllä se oli, että matalan kynnyksen kilpailu ja meidän omassa seurassa. Ja tietenkin se Pasilan sali oli se mahdollistava tekijä, eli oli helppo järjestää sinne uutta ohjelmaa ja tämmöistä arvokasta asiaa, mistä tulikin sitten perinne. Eli se, että loppiaisella meillä ei ollut mitään mitä tehdä. Moni oli varmaan kaupungissa ja vapaana ja siihen laitettiin sitten sisäiset kisat. Mahtavaa. Oliko se idea ihan tästä, että loppiaisena ei mitään tekemistä vai oliko siellä taustalla joku muu? No taustalla oli myös se, että kyllä Cometsissa oli järjestetty seurakilpailuja ja semmoista perinnettä varmasti oli, mutta se oli ollut sitten hautautuneena vuosien ajan ja oli tarvetta lisätä sosiaalista toimintaa ja tapahtumia meidän seuraan. Oikein kiva. Tosiaan kilpailutoiminnan tukeminen ja kehittäminen on yksi Cometsin tavoitteista. Miksi kisaaminen kannattaa? No kaikki, jotka kisaa, kehittyy enemmän. Näin mä väitän. Eli meidän valmentajista suurin osa on kilpailijoita, joko jo kilpailevia tai tulevia kilpailijoita. Se tukee sitä omaa kehitystä ja sitä, että osaa opettaa muille. Just näin. Tavoitteellinen treenaaminen tietysti. Cometsin kisalajeja ovat oikeastaan kaikki muut, paitsi Minna kertoi, että Jazzrootissa kyllä kisataan maailmalla, mutta ei juurikaan täällä. Sitten ei myöskään balboa, shag ja blues. Blues odottaa vielä hetken edelleen. Sanoin, että blues ei ole kisalaji. Sen sijaan meille tuli sitten sisäisten kisojen synty vuonna lajikatalogiin ihan kisalajikin uusi West Coast Swing. Antaa palaa. Mä kuulin, että West Coast Swingin alkutaipale Cometsilla oli vähän hitaahko, eli pidettiin lyhyempiä workshoppeja, mutta ei oikeastaan viikkotunteja. Nyt 10 vuotta myöhemmin kevätkaudella valmennusta tulee peräti 8 kurssin verran. Jep. Lauri Laitinen on valmentanut Cometsilla jo vuosia, soittanut head DJ:nä museo kansainvälisissä tapahtumissa ulkomaita myöten ja vetänyt tälläkin DJ-workereita. Mä kysyisin nyt sulta, että millaista on West Coast Swing? No, West Coast Swing on itse tämmöinen moderni tämmöinen
vapaan viennin paritanssi. Ollaan Linkin Hopista lähtöisin. Nykyään sitten vähän tähän musiikin mukana ollaan kehitetty hyvin paljon toisenlaiseen suuntaan kuin Linkin Hoppi. Eli meidän tää lajille hyvin tyypillinen tapa on, että me ollaan niin kuin sen nykyisen populaarimusiikin mukaan tanssitaan. Eli mehän ollaan niin kuin alkuun tanssittu meidän Hämyisten, Blues-Jazz klubien musiikeissa, mutta nykyään sitten voidaan tanssia siihen, missä radiossa kuuluu. Ja vaikka tuossa meidän äsken oli tämmöinen koreografia, niin Vestille hyvin lajinomaista on se, että se on vapaata vientiä, hyvin paljon kävellä parin kanssa parityöskentelyä, mutta myös improvisaatiota. Kometsin puolella mehän päästään Vestiin tanssimaan sitten pari kertaa kuukaudessa bileissä, mutta sitten myös ulkomailla on näitä tapahtumia joka viikonloppu. Ja tällä hetkellä meidän puolet opettajista on tuolla Oslossa kisaamassa myös. Kiitos. Sitten mennään eteenpäin. 2011 ja 2013 välillä Kometsin brändi ja markkinointi ja viestintää lähdettiin päivittää ajan tasalle. Alkuporukassa oli mukana ainakin Ville Takala, Taija Siipilehto, Ita Talvisalo ja Paula Launonen. Ville uudisti Kometsin logon, joka oli pohjana seuran graafiselle ilmeelle ja näkyvissä sitten muun muassa Kometsin teepaidoissa, piireissä, ikkunateikkauksissa, sometustauksissa ja muissa markkinointimateriaaleissa. Kaikille varmasti tuttu täälläkin niitä on näkynyt, varsinkin niitä teepaitoja. Seuran lehti Pyrstötähtönen muuttui blogiksi, jonne muuten juhlavuoden kunniaksi Jutta Kokkonen on kirjoittanut juttusarjaa. Käykääpä lukemassa sieltä. Tämä show on tosi tiivistetty ja paljon kiinnostavia juttuja on jouduttu jättää pois, mutta tuolla löytyy historiikitiimin kokoama upea seinä, se taitaa jatkuu tuonne toiselle puolelle, jotakin löytyy myös sieltä yläsalista. Kannattaa käydä ja lukea läpi, siellä on paljon kiinnostavia juttuja, mitä ei ole tähän showhun ehditty mahduttaa. Sitten 2014 oma salikisakulttuurin kehittyminen, digiaikaan siirtyminen ja aktiivinen markkinointi on ollut omalta osaltaan vaikuttamassa huimaan jäsenmäärän nousuun, koska vuonna 2014 Kometsin jäsenmäärä harppaa yli 1300 jäseneen. Samana vuonna Amerikasta tuotiin Daniel Newsom ja Lainey Silver opettamaan kometsilaisille swing-afroja. Kurssin ympärille keksittiin ja kehitettiin Kometsin karnevaalit. Ne tarjoavat lyhyitä rock and swing tansseja. Ihanaa karnevaaliteemaa siellä. Tanssia tukevia teematyöpajoja, kuten tekniikkaa, kehonhuolta ja kulttuuria. Karnevaaliviikolla on päässyt kokeilemaan tunnettujen opettajien johdolla myös aivan muita lajeja, kuten salsaa, poppingia, vougia, brasilialaista porroa. Kiitos hermoista herruille. Komets muuttaa Pasilasta ja nykyiselle kotisalille Pukinmäkeen. Sitten seuraavana vuonna siirryttiin Koreasta, mikä mainittiin MyClubiin, joka on käytössämme edelleen. Se toimii jäsenrekisterinä ja ilmoittautumiskanavana sekä kursseille että bileisiin. No niin, vuonna 2019 Komet saa taas lajivalikoimansa uuden tanssilajin. Nyt vihdoin on bluesi. Bluesi. Blues ei ollut ihan täysin uusi laji, kuten mainittu aikaisemmin. Sitä tanssittiin Kometsilla pienimuotoisesti jo 10 vuotta aikaisemmin.
bluesien kenties tunnetuin hahmo Arja Salberg. Kertoisitko vähän bluesista, Arja? No niin, mä voin aloittaa sillä, että tuossa Minna esittelee Lindy Hopon swing-tanssien äiti, niin blues on sit varmaan rock and swing-tanssien isoäiti. Eli blues on Kometsi-tanssilajien kaikkein vanhin tanssilaji, eli sitä on tanssittu jo 130 vuotta ainakin. Ja on afroamerikkalainen tanssi kyseessä. Se on tosiaan, niin kuin äskenkin teimme, eli improvisoitu tanssilaji, voi tanssia soolona tai parin kanssa. Ja Helsingissä bluesia pääsee tanssimaan säännöllisesti. Meillä on Blues Mondayta, jota eräs henkilö tässä vieressäni järjestää nykyään. Eli viikoittaisia tanssi-iltoja on. Ja huhtikuussa on myös kansainvälinen iso tapahtuma täällä Helsingissä, The Grind nimeltään, jonne kannattaa kaikkien tulla. Kiitos Arja. Ihanasti tiivistetty. Ongelma on aina, että kuinka saa muutamaan sekuntiin mahtumaan paljon tietoa bluesista. Kysykää Arjalta lisää, sieltä tulisi vaikka kuinka. Kysykää, mulla on siis 200 tuntia varmaan asiaa, jos Arja. Kiitos. Sitten hirveän 20-luvun aluksi Kometsin lajisto täydentyi uusimmalla tulokkaallaan Collegiate Shagilla. Helena Metsä on muun muassa valmentaja, lajivastaava, vuoden kometsilainen ja voittanut eri tanssilajien kisoista noin 1 miljoona mitalia. Helena, voisitko valaista meitä Collegiate Shagista? Collegiate Shag on yksi shag-tanssilajeista. Shagia siis on monia eri shag. Ja Collegiate Shag on tullut tällä hetkellä tunnetuimmaksi ja myös sitten sitä on tänne Kometsiinkin saatu, on ollut innostusta. Ja tosiaan Amerikassa 20-30-luvulla on tanssittu paljon shagia ja sitten se on meillä hiljaisella lähes unohdettu, kunnes nyt sitten 2000-luvulla ja tässä viime aikoina siitä on tullut tosi suosittu laji. Kiitoksia. Nähtäisikö me nyt vähän shagia? Kyllä. Oletko valmis? Shag-esityksestä. No niin, 2020 Shagin alkuriehakuuden jälkeen vipat hieman vaihtuivat, mahdollisesti saatatte muistaakin. Alkoi muutaman opettajan varsinaisten HC-opettajien etäopetus, maskien käyttö, vainoparin kanssa tanssiminen, jäsenmäärän lasku, toiminnan hiljentyminen. Toisaalta hiljeneminen antoi lisää tilaa kehitystoiminnalle. Komets otti käyttöön Helsingin swing-tanssiskenen yhdessä luoman tanssin eettisen ohjeistuksen eli Code of Conductin. Kysytään Kometsin puheenjohtaja Susanna Ritalalta, joka on myös lukuisten tehtävien hallitusaktiivi, valmentaja ja vuoden kometsilainen. Mikä on tämä tanssin eettinen ohjeistus ja mihin sitä tarvitaan? Tanssin eettinen ohjeistus on meidän yhteiset pelisäännöt, niin täällä kuin tapahtumissa ja kursseillakin. Tapa, miten toimitaan ja miten otetaan muut mukaan ja huomioidaan, kohdellaan toisia syrjimättä, häiritsemättä ja kiusaamatta. Niin, että kaikilla on turvallinen olo ja tervetullut viihtyisä olo.
Eli hakekaa niitä uusiakin tanssimaan. Kiitos. Sitten strategiatyöryhmä luonnosteli Kometsille strategian ja arvot. Pystytkö tiivistämään strategian olennaisimman osan yhteen lauseeseen? En, koska niitä painopisteitä on 3. Meidän arvojen mukaan toimiminen, jotta harrastaminen on kaikille hauskaa ja iloista. Ja kaikki tuntevat olevansa osa yhteisöä, eli yhteisöllisyys. Sekä siinä yhdenvertaisia. Kuten myös kaikki meidän lajit on yhdenvertaisia. Ja lisäksi niissä kehitytään ja toimintaa kehitetään jatkuvasti. Siksi me haluamme panostaa myös junioritoimintaan ja kilpailemiseen. Olemmehan me tanssiurheiluseura. Kiitos. Sitten Pirjo toimi 4 vuotta Kometsin puheenjohtajana on saanut tunnustusta myös vuoden kometsilaisena. Sä olit lisäksi Susannan kanssa tässä strategiatyöryhmässä mukana. Mihin siis tätä strategiaa nyt sitten käytetään näiden arvojen kanssa? Strategia käytetään johtamisen ja päätöksenteon tukena ja myös johdattamaan päätöksentekoa. Sieltä on hyvä hallituksen nytkin uuden porukan lukea ohjenuoraa omalle toiminnalleen ensi vuodelle. Sitten myös strategiatyöryhmä perehtyy laajasti Kometsin menestystekijöihin ja siihen, että miksi me ollaan 30 vuotta ja suurin ja mahtavin tanssiurheiluseura. Ja niitä pohdintoja on myös siellä strategian lopussa. Niitä asioita, mitkä on meille kaikkein tärkeimpiä, mitkä on menestystekijöitä, mistä ei pidä luopua. Timo Arskila kertoi, että Komets lähti liikkeelle siitä, että oli riita. Eli meidän tulee välttää riitoja, jos haluamme pysyä suurimpana ja mahtavimpana. Kiitos Pirja. Kometsilla on hyvän aikaa ollut lajistossaan useampi swing-tanssi. Ja jäsenistöstäkin varsin suuri osa tanssii swingin tahtiin aktiivisesti. Vihdoin vuonna 2021 Kometsin syyskokouksessa hyväksyttiin nimimuutos Rock and Roll Dance Club Kometsista Rock and Swing Dance Club Kometsiksi. Korona-aikana alkoi myös Kometsin tie tähtiseuraksi. Tähtiseura on Olympiakomitean ja muiden tahojen yhteinen ohjelma, joka kehittää urheiluseuratoimintaa. Aktiivisesti Kometsin tähtiseuruutta on ollut edistämässä Milla Peltoniemi muiden mukana. Hallitusaktiivi, valmennusvastaava ja vuoden kometslainen seura-aktiivi. Milla, miksi lähdettiin tälle tielle? No tietenkin sen takia, että saataisiin tommonen ihmisen kokoinen tähtimerkki. No ei, se kuulosti loistavalta tilaisuutta päästä kehittämään seuratoimintaa parempaan suuntaan. Ja sitten mä ehdotin sitä hallitukselle, että lähettäisiin mukaan tähtiseuraprosessiin. Mitäs kaikkea piti tehdä tai muuttaa, jotta Komets täyttäisi tähtiseuran kriteerit? No itse asiassa seura täytti jo suurin osa näistä tähtiseuran kriteereistä, että suurin korjattava se oli dokumentaation puute sekä kesken jääneet arvo- ja strategiatyö. Eli niitä sitten kehitettiin. Okei, eli siis aina vaan laadukkaampana ja katse kohti tulevaisuutta Komets porskuttaa eteenpäin. Seura kasvaa ja toiminta on entistä monipuolisempaa ja selkeämpää. Komets on vihdoin tähtiseura.